Moi kaikille ja mä en välttämättä näy nyt hyvin, koska tää näyttyy tosi tummalle. Tai silleen. Nyt se taas valaissuttu, mutta nyt se taas tummeni. Mä laitan valot. Toivottavasti tää auttaa siihen, että tää ei näkyisi kovin tummana. Okei, no ei auta. Näin nyt. Eli mä näytän teille, kun mä oon menossa kylään meidän yläkertakaan. Silleen, koska me tutustuttiin eilen. Ja nyt mä haluan näyttää teille, mitä mä aion antaa sille, koska mä lupasin, että mä piirrän silleen, mutta mä laitan kyllä tällaisen kirjekuoren kirjaan sille, missä on se piirustus ja se. Sitten mulla on sille 4 juttua. Eli ihan ekana mä päätin antaa sille tällaisen sienen, minkä mä oon itse tehnyt. Tässä on sydän. Mä en tiedä kuinka te näette. Tällainen sydän, tällainen. Mä oon tehnyt itse tän hammahelmistä. Tällaisen. Sitten otetaan vaikka tällainen. Tää kuuluu sellaisiin kynsijuttuihin. Mulla on tossa se paketti. Että tällainen liila hile kynsien päällä, kun se on tosi paljon kyslakkaa. Kyslakkuja ja sitten tällainen kiva sydän. Mä vaan koitin keksiä jotain. Sitten tällainen tarra. Tää on tällainen. Ja tää näyttää kieltä ja tää irtoaa tässä, koska tää on tarra ja tää on heijastin tarra. Sitten tää tää kirja, mä en kerro sen nimeä kauniille, sitten sen nimi olisi siinä ja huutomerkki. On ulkoiluttamassa Robinia, eli Robin on se kissa ja siihen kuuluu sen nimi aina. Niin kuin silleen ja tässä näkyy se, oota hetki. Tässä on se piirustus. Tuolla on sitten yksi koulu, mutta mä en halua kertoa sitä teille, koska se tällainen. Toi tyttö sanoo, eli se naapuri, se sanoo Robin. Ja Robin sanoo mau mau. Ja sitten täällä takana lukee paljon tekstiä. Moi, ja sitten tulee sen nimi. Vaikka sua en tunne kovin hyvin, niin silti mä tän sulle sanon. Olet kaunis ja hymysi on ihana. Kun tavattiin eilen, niin en uskaltanut. Tätä uuta ei ehkä erota kunnolla. Uskaltanut sanoa. Talosi on tosi kaunis ja sinä ja sinun poikaystäväsi sovitte yhteen. Ja sitten tässä on kirjoitettu kaikkea, mutta mä kummitin ne. Koska mä tein sopinut. Eli nyt laitetaan tänne kirjekuoreen. Näin. Täällä on jo kirje. Nyt mä laitan kaikki. Ja mä ajattelin antaa sen sellaisen patsaan, ehkä. Sellaisen kissakoristeen ajattelin antaa hänelle. En ole ihan varma, en kyllä ehkä annakaan. Tällainen näin paksu. Joo. Mä vaan halusin kertoa teille, että mitä mä annan sille ja niin. Käydään vaikka muuten nopea meidän kissaa, koska siitä ei ole tullut pitkä aikaa video. Jee, Yäk, sä oot likainen! Maatuskainen! Sä oot likainen. Hei muutos, mä en halua näyttää teille tempun. Maatuskainen, näytetään se meidän yhteinen temppu. Se on meidän yhteinen. Ei siellä olkapäällä menominen. Sä pystyt siihen. Hulla fino. Toimii. No niin, rauhassa. Ei istuta puhelimen päälle. No, joo, eli se istuu mun puhelimen päälle ja nyt me aloitetaan. Kun mä tarviin tähän 2 kättä, niin sen takia no niin kulta. Jos sä muriset, niin sä pääset heti alas. Jos sua pelottaa. Tää pitää saada jo. Juuri noin.
näin. Oottakaa hetki. Me käydään täällä alhaalla tai täällä sivussa laittamassa itsemme esityskuntoon. No niin, Matuskainen, sä pystyt siihen. Älä. Nokin, mennään sisälle. Oottakaa hetki. Oppa. Fun picking the lemon now. Oh. Okei, se haluaa sellaistakin pois, mutta kun... Multaka munda bundanda. Mitä se on? Kattokaa. Se syö mun puhelinta. Bye bye everyone. Who don't know a lot to feed on. How to mean a feed. Oh no, oh no. Oh wow, skin. En mä tiedä. Syö. Just noin. Älä mun sormea napsi. Tää ihan hullukissa. Ihan hullukissa. Au. Ihan hullukissa. Ihan